Entä jos netissä tällavat huut pitävätkin paikkansa? Entä jos sinun jokaista askelta seurattaisiin? Puhettasi kuunneltaisiin? Entä jos joku tietäisi sinusta kaiken? Tuntisi sinut paremmin kuin puolisi? Tai äitisi? Mitä sinä tekisit? Vai tekisitkö mitään? Mitä he voisivat tehdä sinun elämälläsi? Entä mitä sinä voisit tehdä estääksesi heitä? Tänään täällä 360 studiossa keskustellaan siitä, onko kukaan enää turvassa vakoilulta ja kuinka paljon ihmiset jakavat itsestään nettiin tietoja tiedostamattaan. Kokeillaan myös, mitä tietoja meidän hakkerointiin erikoistunut vieras saa selville meistä kahdesta. Sitä ei oikeasti tule ajatelleeksi, kun kirjautuu someen, että jokuhan osaa kaivaa nämä tiedot esiin. Mitä tästä pitäisi ajatella? Tervetuloa mukaan! Täällä studiossa meillä on vieraana tietoturva-asiantuntija ja hakkeri Benjamin Särkkä sekä myöhemmin seuraa liittyy tietojen käsittelyn tieteen professori Valtteri Niemi. Tervetuloa Benjamin. Sä oot siis tietoturva-asiantuntija ja hakkeri, niin mitä sä oikeasti teet? Tietoturva-asiantuntija? Se vähän riippuu. Mulla on monta eri hattua vähän riippuen siitä, että missä yhteydessä toimitaan ja miten toimitaan. Yritän arvioida, että mitkä olisi ne oikeat uhkaskenaariot, mihin pitää puolustautua, ja sitten vähän miettiä, että miten niihin voisi puolustautua, mutta sitten samalla niin yritän selvittää, että minkä näköisiä uusia hyökkäyksiä tai hyökkäystapoja on kehitetty ja miten niitä voisi käyttää ja koskeeko ne sitten niitä ympäristöjä, missä mä oon itse mukana. Se niin kuin hakkeripuoli on sitä, että yrittää löytää niitä haavoittuvuuksia tai niitä tapoja toimia ja ehkä niiden hyödyttämistä vähän riippuen siitä, että niin kuin mikä nyt milloinkin sattuu olemaan kiinnostavaa. Se on siinä mielessä aika laaja kysymys. Vähän tuollainen, että kuka sä oot, mitä sä teet, mistä sä tulit tyyppinen juttu, mutta noin niin kuin ehkä pähkinänkuorassa. No kuinka helppoa se on murtaa ihan tällaisen tavallisen ihmisen tietoturva? Oikein tosi vaikea kysymys. Tavallisen ihmisen tietoturva niin riippuu niin monesta eri seikasta, että siihen ei ole yksiselitteistä vastausta. Se, että onko sulla hyvä salasanahygienia, onko sulla patchattu kone, onko sulla yksityisasetukset kunnossa. Nämä kaikki vaikuttaa siihen, että se perushyökkäys alkaa aina sillä, että tehdään niin kutsuttua passiivista tiedonkeruuta tai osintia, open source intelligence, mikä on niin julkisista lähteistä. Lähdetään hakemaan tietoa ja sitten katsotaan, että mikä voisi olla se heikoin lenkki, mistä tullaan sisään. Sitten sen jälkeen aletaan tekemään niin kutsuttua aktiivista tiedustelua tai aktiivista niin reconnaissancea, jossa sitten aletaan niin kuin tarkemmin skannaamaan niitä heikkoja kohtia. Että on löydetty esimerkiksi hyökkäysrajapinta, on löydetty joku kone tai sosiaalisen median profiili. Ja sitten aletaan katsoa, että mikä siellä voisi olla semmoinen, minkä kautta voitaisiin saada se ensimmäinen footholdi. Ja sitten kun se on tunnistettu se niin kuin haavoittuvuus tai se lupaavin haavoittuvuus, niin sitten siirrytään niin kutsuttuun exploittaamiseen tai niin kuin hyväksikäyttövaiheeseen, jonka yhteydessä sitten pyritään hyödyntämään sitä haavoittuvuutta sellaisella tavalla, että saadaan se valittu kohde haltuun tai sellaisen tilaan, kuin mihin se halutaan. Ja sitten viimeiseksi niin otetaan sieltä exfiltraatio tai otetaan tieto ulos tavalla tai toisella. Että se kysymyksen vastaus riippuu näiden asian summasta. jokaisessa kohteessa se hyökkäys voi epäonnistua, mutta niin kuin puolustuksen näkökulmassa niin jokaisessa kohdassa niin se voi myös niin kuin, puolustus voi onnistua. Eli jos niin jakaa väärää tietoa tai tunnistaa hyökkäyksen tai niin kuin tunnistaa sen hyökkäyksen hyväksikäytön tai haavoittuvuuden hyväksikäytön, niin sitten pystyy estämään sen isomman tilanteen tai sen kokonaisen systemaalisen kompromissin. Joo. Sä teit sun kollegoiden kanssa ohjelmaa Team Whack, lyhyt dokumenttisarja, ja siinä te murtauduitte kahvilassa wifin avulla tytön läppärille. Ja koska voi olla, että jotain katsojalta meni tämä äskeinen vähän ohi, niin ihan simppelisti sanottuna, miten me turvaudutaan tuommoiselta? VPN. Eli siis netti
on sille yksinkertaisesti selitettynä sitä, että siellä menee tämmöisiä postikortteja, jos me voidaan katsoa, että kenelle se on menossa ja mitä sen sisältö on. Ja niin kuin suojaamaton liikenne on nimenomaan just sitä, että se on niin kuin se postikortti menee yhdestä paikasta toiseen. Tässä Team Wackin jaksossa me katsottiin sitä postikorttia, kun se meni sinne tytön koneelle ja sitten niin kuin ajettiin sinne, vaihdettiin se postikortti ja lähetettiin sinne haittaohjelman sen sijaan. Mut niin kuin VPN:ssä niin se postikortti menee semmoisen kirjekuoren sisällä ja siinä lukee vaan osoite ja silloin niin kuin se hyökkää ei pääse siihen väliin. Okei. Mutta eli me ei enää wifiin mennä koskaan. Joo, tehdään näin. No lyhyesti, miten sä itse huolehdit sun tietoturvasta? Miten voi suojautua? No siis mulla on erinäköisiä rutiineja, mitä mä teen, mitä mä noudatan. Vähän samalla tavalla kuin hampaiden pesu aamuin illoin. Että se niin kuin, aina kun tietokone sanoo mulle, että päivitys on saatavilla, niin mä painan, että päivitä heti. Ja vaihdan salasanoa, jos mä löydän jonkun tämmöisen vuodon, jossa on mun sähköpostiosoite mukana. Tai mulle itse asiassa tulee ilmoitus aina, jos tulee joku uusi vuoto ja mun sähköposti löytyy sieltä. Niin kun sit vaihdan sen, käytän monivaihetunnistusta ja niin kun eri käyttäjätunnusti salasana eri palveluissa. Et sitä kutsutaan englanninkielellä. Tai alalla sitä kutsutaan security postureiksi ja niin kuin se, että kuinka vahva sun security posture pitää olla, niin riippuu siitä, että mikä sun uhkamalli on tai mikä sun niin kuin threat model on. Ja se, että mikä sun uhkamalli on, niin riippuu taas siitä, että kuka sä oot ihmisenä, kenet sä oot suututtanut ja niin kuin, mihin tietoon sulla on pääsy. Että se, että jos sattuu olemaan poliittinen ihminen, niin silloin vastassa on todennäköisesti valtion tahoja. Jos sattuu olemaan esimerkiksi toimittaja, niin silloin tuo saattaa olla ihmisiä, jotka suuttuu siitä, että on tehnyt jonkun raportin jostain asiasta tai on esittänyt jonkun asian väärin. Ja sitten ne haluaa lähteä sabotoimaan juttuja. Että se, niin, vähän laajemmin vastattuna tähän kysymykseen, mutta jotakuinkin näin. No, kiitos paljon Benjamin. Jää kuitenkin vielä siihen, niin saat kohta kertoa, mitä tietoja sä oot sitten löytänyt meistä. Joo, ja ennen kuin me päästetään professori Valtteri Niemi ääneen, niin katsotaan vähän, miten Atte Lehtosen päivä sujuu. Joo, katsotaan, että millaisen digitaalisen jalanjäljen Atte jättää itsestään, kun hän käy kaljareissulla. Tiesitkö, että moni arkipäiväisesti käyttämäsi sovellus tai sivusto tallentaa sinusta erilaisia tietoja tekemistäsi pohjalta? No niin, moikka kulta, mä lähden nyt lenkille. Joo, moi. Niin tekee myös sosiaalisen median sovellukset sekä esimerkiksi Google, joka tallentaa niin ikäsi, nimesi kuin sukupuolesi käytettäväkseen. Jos sallit puhelimen käyttää sijaintiasi, se taatusti seuraa sinua minne ikinä menetkin. Älypuhelimen sovellukset tunnistavat esimerkiksi sen, liikutko kävellen, juosten vai autolla, mutta myös sen, missä käyt ja kuinka paljon vietät aikaa tietyissä paikoissa. Sijainnin lisäksi Google tallentaa myös puhettasi taskun aloituksella. Googlen ja älypuhelimen nauhoittamat pätkät käymistäsi keskusteluista sekä monia muita tallentuvia tietoja voit tarkastella kätevästi omalta Google-tililtäsi. Tähän mennessä Aten älypuhelin on seurannut hänen liikkeitään tarkasti. Puhelin on tallentanut sen, milloin Atte lähti kotoaan, miten kauan hänellä kesti perille, mitä reittiä hän liikkui, miten nopeasti ja millä hän liikkui, kuinka kauan hän vietti aikaa baarissa, milloin hän lähti sieltä ja niin edelleen. Raitiovaunussa Aten selatessa puhelintaan. Hän myös huomasi saaneensa kohdennettua mainontaa hetki sitten kaveriensa kanssa käytyjen keskustelujen perusteella. Atte saattoi hämmästyä asiasta, mutta vielä suuremman järkytyksen hän koki kotiin saapuessaan. Mitä ihmettä? Sä valehtelit mulle. Sä sanoit, että sä oot lenkillä, mutta sä olitkin kaljalla. Mä näin sut täältä mun puhelimesta. Tervetuloa tietojen käsittelytieteen professori Valtteri Niemi. Kiitos. Äsken nähty Aten tarina, siellä oli tietty fiktiivinen, mutta onko sulle koskaan käynyt näin, että joku tietää sun sijainnin, mitä ei pitäisi tietää? No, olen joskus käynyt. Tuli mieleen, että mä olin vaimon kanssa, vaimokin oli mukana kaljalla. Mä kysyin, että onko sä käynyt tässä ravintolassa aikaisemmin. Mä sanoin, että en mä tässä ravintolassa ole koskaan käynyt aikaisemmin. Sitten hetken päästä se näytti sieltä, että olet ollut aikaisemminkin täällä. Valtteri Niemi was in this place.
Selitys oli se, että hän oli jo ottanut kuvan siitä ja tägännyt mut siihen, siihen kuvaan hetki aikaisemmin. Siinä kohdassa, kun katsotaan, niin se tulkitsi, että tämä on tapahtunut historiassa. Mä pystyin tämmöisen niin kuin meriselityksen onneksi siinä esittämään. No, sä olet tutkinut paljon kyberturvallisuutta ja ennen kaikkea mobiiliseurantaa, niin kertoisitko, millainen kyberturvallisuuden tilanne on yleisesti Suomessa tällä hetkellä? Pitäisikö meidän olla erityisesti jostain asiasta huolissaan? Aina on tarve parantaa tietenkin, vaikka Suomi onkin maailman onnellisin maa ja kyberturvallisuudessakin varsin korkealla näissä tilastoissa. Mutta huolissaan kannattaa olla aina, mutta en tiedä, tarviiko teidän olla huolissaan. Mutta että jos ajattelee nykyistä maailmantilannetta ja muuta tällaista, niin se kyberturvallisuus menee ihan niin kuin maanpuolustukseen ja sellaiseen, että valmiutta pitää olla. Että sillä puolella mä olisi huolissaan, mutta vaikka mitä tehtäisiin, niin silti kannattaa olla huolissaan. Mutta en mä usko, että teidän kahden tarvii olla niin hirveän huolissaan. Että me eletään Suomessa ja ne hyökkäjät on, että se on jossain tuolla muualla maailmassa, missä voi olla paljon hankalampi tilanne yksityisellä kansalaisella just näiden tämmöisten asioiden takia. No mä oon käsittänyt, että iso osa näistä tietoturvauhista johtuu siitä, että ihmiset on oikeasti vaan niin avoimia ja kertoo itsestään valmiiksi niin paljon asioita nettiin. Onko se asia oikeasti näin? Joo, tätä on tutkittu kyllä. Että aina kun kysytään ihmisiltä, että kuinka tärkeä asia yksityisyyden suoja on teille, niin se on hirvittävän tärkeä. Kaikki on peloissa ja foliohattua etsimässä. Mutta sitten kun sanotaan, että okei, tässä saat tämmöisen kupongin, että täällä saa jotain kivaa myöhemmin, että kun sä annat kaikki tietos, niin sen jälkeen niin suurin osa ihmistä on valmis jo luovuttamaan. Ei ne myy isoäitiä, mutta antaa ainakin isoäidin osoitteet. Miten sä uskot, että tulevaisuudessa tämä tulee menemään? Että onko niinku ihminen paljon kiinnostuneempi omasta tietoturvastaan? Kyllä mä luulen, että se, me tässä nyt opitaan kuitenkin, että tulee kaiken näköisiä juttuja, mitä Peni tekee ja muuta. Niin kyllä se niinku nostaa kiinnostusta ja siitä varmaan löytyy semmoinen tietynlainen taso. Tietenkin yritetään keksiä jotain, joka helpottaisi ihmistä, että sen ihmisen ei tarvitsisi niin kauheasti miettiä näitä salasanoja ja muita juttuja, vaan että saataisiin joku fiksumpi tapa, millä joku auttaisi sua. Tietenkään se ei vaikuta siihen, että jos sä nyt haluat jakaa kaiken tiedon ja pistää nakukuvan nettiin koko maailman nähtäväksi, niin tietysti siinä voi laittaa jotain esteitä, että okei, nyt näyttäisi jotain semmoista menee, mitä ehkä kannattaisi laittaa ja tällaista viivettä. Mutta jos sä sanot, että nyt vaikka, en mä nyt tähän haluan laittaa, mä haluan miljonääriksi. Okei, kiitos Valtteri Niemi. Meillä on vielä tämmöinen pieni loppukevennys, toivottavasti kevennys tähän loppuun. Eli Benjamin on etsinyt meistä kahdesta tietoa ja mekään ei nyt tiedetä, mitä sieltä tulee. Ja Benjamin, sä tiesit meistä vaan nimet ja Vilma taisi Leppikangas hyväksyä sun pyynnön LinkedInissä. Joo, mä nopeasti tein vaan tällaisen, saadaanko mä toi kuva tuohon näkyviin, se taitaa olla pois päältä. No, anyway, tein tämmöisen niin kutsutun psykologisen profiloinnin, ehkä olette kuullut Cambridge Analyticasta, mutta niin tää kertoo mulle nyt Vilma Leppikankaasta, että Vilma tends to be very stable, peaceful and may seem reserved at times. Ja sitten se antaa quick tippinä, be warm and ask questions. Eli sun persoonallisuustyyppi on supporter, sun kantsi niinku varoo sanallista konfliktia, koska se, ei, niinku, se on sulle hankala tilanne. Mä voin katsoa täältä, että et, niinku, on ystävällinen, sun pitää antaa puhua loppuun asti. Ja sun tahdin mukaan pitää toimia jotta tämä niin kuin menee oikein. Prinsessa. Niin, tämä jatkuu aika paljon. Mä en usko, että meillä on välttämättä aikaa tähän. Sitten toinen Vilma, niin täältä löytyy, että sä oot niin kuin cheeky-fani aika vahvasti. Sitten täällä on tämmöisiä kuvia 9 vuoden takaa, mitä mä ajattelin. Mitä ilmeisesti sun sisko Heta Suokko on niin kuin tägännyt. Ja hänellä ei ole niin kuin sitten yksityisyysasiat tai nämä tilanteet kunnossa, niin täältä löytyy tämmöisiä aika mielenkiintoisia kuvia, jotka voisi olla semmoisia, mitä sä et välttämättä niin kuin ehkä haluaisi koko kansalle nähtävän. Mutta niin kuin tämä, nyt mun lopetti netti, esimerkiksi tämä voisi olla semmoinen. Okei, meillä on sopivasti just aika tässä loppumaan. Niin meillä olisi tällaiset pienet,
pienet tietoturvasuojat teillekin tässä loppuun, kun ajateltiin, että tosiaan ei voi ikinä tietää, mitä susta löydetään. On hyvä suojautua. Kiitos Benjamin Särkkä, kiitos Valtteri Niemi. Kiitos. Ja kiitos katsojille. Muistakaa pitää huolta tietoturvastanne, koska nämä foliohatut ei oikeasti suojaa meitä yhtään miltään. Itse asiassa ne pahentaa tilannetta, ne toimii vastaanottajina. No niin. Kiitos.